Kotiralla. Tervetuloa uuden videon pariin. Täältä tätä Äijälänsalmen sillalta kuvailen tällä kertaa juoksuaiheisen videon. Hetki sitten kuvailin juoksuvideon omia juoksuvinkkejä. Kävin läpi siinä. Ajattelin, että nyt voisi olla jatko-osaa sille. Eli Miikan juoksuvinkit osa 2. Ja vähän mietin, että tuliko sinne ihan vielä kaikkia sanottua, niin ei välttämättä. Perusasiat kuitenkin on edelleen samat. Lähinnä, että jos juosta haluaa, tai haluaa niin kuin olla juoksija, hyvä olisi juosta. Toki tässä nyt ihan nollatasolta lähtien, niin kävelylenkit, kävelyjuoksu, sauvakävely, vesijuoksu, YM, niin ihan kyllä hyviä liikkumismuotoja pyöräilyn, halvella hiihdon, YM lisäksi, eli kestävyyslajeja, nekin on. Vanha sanonta, juoksijaksi tullaan juoksemalla, niin osittain pitää paikkaansa. Ei nyt täysin. Kyllä kaikki kestävyysurheilu myös juoksua tukee. Eli että säännöllistä juoksua olisi hyvä olla ohjelmassa. Onko sitten 3 kertaa vai 5 kertaa vai 10 kertaa viikossa. Jos yli 10 on, niin sehän tarkoittaa, että aamulenkkejä olisi jo ohjelmassa. Missä vaiheessa niitä kannattaa, niin ehkä sitten jos on tätä kilpaurheilija tai jos on aikaa ja jos on hyvä kuntopohja, niin ehkä 2 treeniä tai lenkkiä voi tehdä päivässä. Oma ajatus on, että jos 3 tunnin maratonari ei enää olla, niin ehkä 100 kilsaa juoksua viikossa olisi semmoinen jonkunnäköinen vähimmäisvaatimus. Tosiaan muuten viikossa on olla hyvä. Suomessahan se on niin kuin viikkorytmillä perinteisesti ajateltu, että uuden videoviikon jälkeen alkaa seuraava reeniviikko. Ei välttämättä silleenkään tarvitse mennä, mutta täällä nyt muutenkin eletään työ ja muuta viikkoa vähän niin kuin, että maanantaista perjantaihin töihin, viikonloput vapaita. Ei toki sekään niin kuin paikkansa pidä, on vuorotyöläisiä ja muita, mutta juosta silloin kannattaa, kun se on mahdollista. Eikä liiankaan väsyneenä välttämättä kannata aina lenkille lähteä. Oman kropan kuuntelu on kyllä tärkeetä. Mutta niin kuin viikko rytmitystä ajatellaan, niin hyvä olla kevyitä päiviä. Sitten kovempia treenejä niin sanotusti. Onko se vetoharjoittelua, vauhtikestävyyttä, jopa niin sanottua kestävyysjuoksijan nopeutta. Viikkorytmi itsellä on ollut monta 10 vuotta sitä, että tiistaisin valmentaja vetoja valmentajan ohjeen mukaan eli pidempiä ja torstaina lyhempiä ja lauantaina ehkä joku reipas tyyppinen harjoitus. Meillä on kisojakin viikonloppuisin. Sunnuntaina perinteisesti on ollut se tosiaan pitempi lenkki. Tämä on rauhallinen siinä mielessä, että lenkkivauhtinen on niin kuin pidempi. Toki jotkut vetää niitäkin kohtuun reippaasti, jolloin kyseessä on kuormittava harjoitus. Noin muutenkin linkkinä, kannattaa olla rehellinen itselle.
silleen, että sopaisin oli tunnustaa se, eikä välttämättä härkäpäisesti vaan reenata, että lepopäiviäkin tulisi olla lepopäivä silloin tällä. Tai niin kuin viimeksi sanoin itse, niin semmoinen kevyt päivä, jossa kymmeniä vuosia tehty sitä juoksuharjoittelua. Kylsä tuli, mulla on 4,40 pintaa, lenkkivauhti, sykkeellä about 130. Se on jokaisella, se on vähän yksilöllinen se lenkkisyke. Mutta siinä olisi se viikkorunko silleen niin tiivistettynä motivaatiota ja tällaista sitoutumista tämä vaatii. Jaksaa syksyn pimeillä ja talven liukkaillakin kereillä laittaa ne kengännauhat kiinni ja lähteä sitten ulos lenkille. Eikä tavoite. Se olisi hyvä olla jonkunlainen tai mietittynä itsellä, mikä on se, minkä takia lähtee lenkille tai haluaa olla juoksija. Onko se sitten joku kisa, painon pudottaminen, tämmöinen niin kuin vastapaino työnteolla, jotakin vastaavaa, oma aika. Näitä voi olla monta motiivia nuorilla. Yleensä se on kilpaurheilua, tulokset, kisa. Itse tuon sitä ratajuoksun kilpaurheilun puolelta, niin se on ollut kesällä tavoitteena. Toki on tullut kilpailtua mulloinkin myös talvella, syksyllä. Se on jaksatti tuonne kengänaat huomattavasti paremmin kuin miettinyt, että miksi käyt lenkillä. Ja jos on valmentaja, niin valmentajan ohjeiden mukaan hyvä mennä. Valmentajakaan ei aina tiedä, onko muuta kuormitusta elämässä. Sekin tulee huomioida. Työstressiä, YM voi olla. Sitten on hyvä miettiä. Uni, kaikki tällaista on tärkeää. Se nyt suorasti harjoittelua on, mutta harjoittelu on vaan tukevaa ravinnon ja tällaisten asioiden lisäksi. Sitten olisiko tuo homma niin sanotusti toimimaan, eli lenkki ole säännöllistä ja kilsoja tulee ja kunto nousee, niin pitää sitten mielessä vaan. Sitä se on elämäntapa kuitenkin, juokseminen. Ja kuitenkin niin, että se ei ole välttämättä nämä on tärkein asia. Jos on muita kiireitä, niin ei välttämättä kannata ilta 10 lähteä enää lenkille, vaan pitää lepopäivänä. Siinä on tämä juttu, että hyvä motivaatio periaatteessa joo, mutta kuitenkin liian härkäpäisesti saa noudattaa reeniohjelmaa. Itse tykkää aamupäivällä niin kuin nyt maalomalla, mutta siltikin nyt 10 aikaa ja päivän lenkin juoksen ja loppupäivä sitten on oikeastaan lepoa ja sitten toista lenkkiä. Eilen oli radalla vetämässä vetoja ja hän on keskiviikkon torstaina sitten uudestaan radalle. Mutta tämmönen niin oma viikko ohjelma. Mitäs ajatuksia herätti? Pistäkää kommenttia. Edellinen video on ollut jonkin aikaa jo YouTubessa ja seuraavaa tulee tämä sitten jossakin vaiheessa. Pilvinen päivä, voisi luulla, että on jo loppukesä, mutta
elokuu kuitenkin aluilla. Niin tosiaan, mitä ajatuksia herätti sinne vaan kommenttia. Että minkä takia mulla on mikrofoni tässä. Se oli viimeksessä paidassa. Se heilu. Vähäkäs mitä ylimääräistä läpinä aiheutti. Vähän hiertymääkin tuohon ihoon. Laitoin sen tuohon lippikseen kiinni. Pitäis kyllä äänen siitäkin ottaa. Tää on tämmönen ulkoinen mikrofoni tässä Insta 360 kamerassa. Periaatteessa ihan hyvää, mutta siinä laadussa on vähän sitä, en mä tiedä, kohinaa tai kuhinaa tai ääntä. En ihan täysin tyytyväinen oo, mutta tällä mennään kuitenkin. Lampaita. Jee, taas lämmistä kohijouksua hakuvailla. On kuustikamerilla, että se pystyy vähän minne tahansa hiihtäämällä vaan saamaan aika hyvää kuvaa. Rajaa nyt siinä vaiheessa tosiaan. Tää drone takapäin kuvaa. Tää dronea hankkeessa kameralla. Da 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 da